Se hotelliin yöksi ja leikkarin kaukana täällä ihan viimeisellä perällä tämä aamiaiselle kysyin, että saan 7, se on just nyt alkanut. Sitten vielä viimeiset jutut, pari juttua jääkaapissa, niin pyörän kyytiin ja matkaa, mutta tähän menee vähän turhan paljon aikaa. Täälläkin on melkein hienoa. Missä on aamiainen täällä? Me aloitetaan eka puolella ja smoothia ja katsotaan sitten siinä muuta. No, hyvän näköinen aamiainen tuolla. Ei oo kovin hääviä. Siis aamupäivänä oli hyvä, mutta sai se yhden isollaisellinen puuroa ja marjoja. Ihan pikkusen tomaattia ja kurkkua. Jogurttia. Ja se smoothie. Siinä ei vaan niinku ottaa ihan täynnä. Eikä niitä niin maista. Muutenkin on vähän semmonen, että ei ole ihan paras olo. Hirveät silmäpussit kanssa. En oo niinku ennen tuntenut silmäpusseja. Tän näkyy kyllä kameralla, mutta on melkein freshen näköinen ukko. Jos lähtee vissiin polkemaan. Täällä on kuitenkin jo 7:20. Täältä menee taas nyt viikko, että löytää huoneeseen. Ja se oli tämä. Täällä olla otsa melkeinpä aukiana. Melkeinpä kattuna ja sitten matkaa. No niin, sitten matkaa. Kävellään taas 3 kilometriä näitä käytäviä. Ihan niinku sarvitunturilla ja saisi kävellä tää läpeeksi. Ja menoksi 50 metriä palettu. Siellä oltiin yötä. Kiitoksia hulluporo. Onpa märän näköinen. Kännykän näyttää, onkohan kamera kastalla. Näyttää ihan kohtuullinen. Sattuupa pyllyyn kivasti. Se on hyvä kun ajettiin jo 100 metriä ja pyllyyn sattuu. Sitten kengät kirjelleen ja pohjoiseen. Se on hyvä ottaa aamuun vähän tämmöstä läpimärkää pururattaa, mikä on siis ihan oikeeta purua. Mutta tästä ei oo ajettu ennen. Kepsi ei näkynyt vielä seurannassa, mutta kyllä siinä kaikki valot vilkkuu. Mikähän siinä on? Kestääköhän sillä vähän aikaa herätä. Reilu 9 kilsaa ajettu ja päästään viimein pois asfaltilta. Kohti Tepaastoa. Mikä sieltä tulee takkaa? Tuha ohi. Muuta kulttiohjeita. Siellä lisää. Ui saatana. Närkää. Joo, kun tästä alkaa tää soratie, niin täällä on vähän tuohon lämmin ajaa tälleen niinku merino ja sadetakki päällä, niin tässä ajetaan nyt ihan takki auki. Mutta niin parempi olisi ollut pistää 2 merinopaitaa vaan päällekkäin vähän kaulalle suojaa. Mä en yhtään tiennyt, että kuinka märkä tämä on tää soratie eilisen sateitten jäljiltä. Se on yölläkin vielä vaikka kuinka pitkään. Niin en halua sotkea niitä niin paljon. Tämä sadettakin sentään saa jotenkuten puhtaaksi, mutta jos mulla on merinopaita ihan kurassa, niin se ei oo kiva. Joo. Oli semmonen hotelliyö. Ja en tiedä, pitäisi laskea useammaksi yöksi. Koska tosiaan niin mä en luottanut siihen, että kuivauskaappi, joka siellä oli, vaikka ne sanoo, että ei oo, pyysin kyllä, niin en luottanut siihen, että se kuivaisi nämä kengät, vaan niin pistin sitten hiusten kuivaajan tohon ottamaan, mutta se oli sen mallinen, että sen sai tehokkaasti vain yhteen kenkään kerralla. Ja sitten niin muut kamppeet ja pesin pipsitti kerrankin, niin pistin ne sinne kuivauskaappiin. Mä en halunnut kärtsitä niitä ja merinoa. Ja paksut pipsit tarvii kunnolla aikaa ja tehoa kuivamiseen, niin pistää yöllä itelle pari herätystä, että ensin nukkuin joku tunti puolitoista. Sitten taas niinku tarkistetaan, onko kengät kuivat. No ei vielä ihan. Ja iso osa vaatteista oli kuivia, pipsit ei vielä ihan. Sitten uudestaan taas herätys tunnin päästä. Ja tarkistamaan, no nyt on toinen kenkä kuiva ja sitten otetaan merinotkin tuolta. Ja kun merinothan otettiin pois siinä vaiheessa jo, mutta otin pipsitkin, niin se oli ihan pikkusen kosteutta, mutta
oli niin vähäistä, että se kyllä kuivasi sitten yöaikana. Sitten vielä loppuyöksi sitten toinen kiinnitti pöhöttämään hiuksen kuivaajan. Ja sitten lopulta vähän yli 6 jälkeen ylös ja piti sitten pakata ja huolsin siinä eilen illalla jo aika lailla kaiken mitä pystyi. Mutta pakkaaminen oli taas vähän arpomista, kun ei tiennyt mitä säätä täältä oikeesti tulee. Täällähän saattaa nyt tulla vähän se tihkua. Mutta en tiedä uskallanko mä sanoa sitä ääneen, että tänne ei pitäisi sattaa ihan mahdottomasti. Ja mulla on majoitus varattuna ja jos mä nyt oikein katson, niin sinne on alle 200 kilsaa. Mutta joo, ei ollut silleen niin kuin ajankäytöllisesti kovin tehokas yö, mutta kyllä siinä saa sitä paljon kaivattua lepoa. Yhteensä mä nukkuin ehkä joku 6,5 tuntia. Niin sehän on todennäköisesti enemmän kuin mitä mä olin siihen mennessä nukkunut. Se oli aika lailla tarkkaan 1200 kilsaa, mitä kesti, mitä tuli matkaa lähöstä tuohon Hullu Poro hotelliin. Ja siinä aikana nukkui yhteensä 6 tuntia. Eka yönä ei ollenkaan. Toka yönä sitten 2 tuntia heräsin välillä ja johonkin ja nukkuin toiset 2 tuntia. Ja sitten niin kolmantena yönä nukkuin sen 2 tuntia laavulla. Se alkoi kyllä vähän jo tuntua kropassa sitten. Niin nyt otettiin sitten vähän enemmän. Mutta joo, tämä ei ole ainakaan kovin mahdottoman märkä, ei hirveänä kuraa lennä. Ainakaan vielä. Kop. Jatketaanko sitten Tepastoon? Sitten kaikkien rakastamaan Tepastonmäki. Tää oli kiva yllätys viimeksi. Tuolla on siellä vessa ja tommonen keitto katos. Se tuo vettä ja oli pimiä just tulossa ja piti päästä vessaan. Ja kattokaa mikä tuolla on. Mä päästä nyt ajamaan tämä Puljun tie sille, että nähtiäkin jotakin. Saadaan minkälaisia sateita tuolla tulee. Mutta nyt lähdetäänpä kihnuttamaan tuohon ylämäkkeen. Saavutaan Lampoloon. Tuonne tästä taas tietysti myöhemmin, mutta täältä pitäisi löytyä leima. Se on CP3 leima. Ja itse Kalmakaltio on tuolla paljon pitemmän piston päästä. Vietun tässä takaisin. Todennäköisesti. Tää tihkuu kivasti. Minäkö märkää? Otetaan tosta leima. 39 kilsaa ja 9.41 saapumisaika. Leima. Siellähän se leima on. Rauhatavaroon. Täällä on ainakin vielä lempiväri. Siihen niin. Enää ei puutu kuin 1. Se onkin hetki matkaa. Täällä laitetaan aurausviittoja. Näitä siis. Poraa. Tästä ajanut kerran aikaisemminkin. Silloin oli pimiä. Mä oon varmaan nähnyt silloin kuinka pitkä tää suoraan. Ihan hyvä. Se on hyvä myötäne. Just nyt ei saa kovin paljon. Mutta aika paljon tuo vettä tullut. Vielä on varpaat kuivat. Onneksi ne sai yöllä kuivaksi. Kohta tää pitää tulla samaan vastatuuleen. Noniin.
Missä kävi? Vaieri poikki. Siellä näkyy. Ei tulva.